Sataedossa tehdään hyvin laajasti hyvinvointityötä. Esimerkiksi opettajat tekevät sitä tuntien puitteissa ja sitten Sataedossa järjestetään valtavasti erilaisia tapahtumia ja tempauksia opiskelijoiden hyvinvoinnin tukemiseksi. Esimerkiksi sählyturnauksia, lentopalloturnauksia, pesäpalloa, lisäksi kulttuuria ja muuta hyvinvointia. Sataedun hyvinvointi ja panostukset niin näkyy ihan arkipäivän käytännön tasolla siinä, että meillä on yksi moikkailukulttuuri täällä. Kaikki on me ja me tullaan jokaisen kanssa juttuun. Ja tässä nyt niin kuin päivän aikana, niin kuinkahan monta kertaa on lapa pystyssä siihen, että moi, mitä kuuluu. Ja sitten jos tulee sitä vähän keskustelua, niin päästään hyvin helposti siihen asiaan, että onko jotain, mitä voidaan tehdä paremmin. Tarvitsetko jossain tukea, apua? Eli että meillä on hyvin niin kuin mutkaton tapa lähestyä opiskelijoita. Mielestäni se, että Sataedus satsaa opiskelijoiden hyvinvointiin, niin se näkyy ihan siinä kaikessa arjessa. Se näkyy siinä, miten me niin kuin kohdataan toisemme. Ja sitten se näkyy myös siinä, että meillä on vähän keskeytyksiä. Eli opiskelijat kokevat, että tämä on meidän Sataedu. Eli se, että täällä on hyvä opiskella ja luottamus siihen, että hänestä pidetään täällä huolta. Mun työssä tärkeimpiä on varmaan juuri se olla helposti saavutettavissa, olla helppo ihminen, jonka kanssa voi helposti keskusteltavissa ja myös sitten itse tarjoutuun keskusteluavuksi. Juuri sillä, että minua on helppo moikata, minä menen moikkaamaan ja päästään opiskelijoiden kanssa jutuiksi. Jos mä jotain en osaa, niin mä en osaa lukea ajatuksia, niin sitten mun täytyy aloittaa sillä, että mä keskustelen opiskelijoiden kanssa. Tämä käytännön esimerkki, eli opiskelija, joka tuli meille aikuispuolelle ja ehkä oli vähän suunta hukassa, vähän nuorempi ja siinä samassa ryhmässä olisi vähän vanhempia konkareita, ehkä joilla oli elämän kokemusta ja muuta. Niin myös sen lisäksi, että tämä kyseinen opiskelija on töissä ja nauttii kuljetusalasta tällä hetkellä, niin uskon, että sai myös sellaista elämän kokemusta sillä matkan varrella, että nämä opiskelijat ja vanhemmat kaverit, ketä siinä oli vieressä, niin he otti jotenkin vähän niin kuin suojiinsa sen ja hoisi opiskelut ja auttoi ja tuki niistä niin, että hän pääsi valmistuun ajallaan ja on tällä hetkellä, kun elämä näyttää hyvältä ja tykkää kuljetusalasta. Sataedusta opiskelijat antavat tosi paljon palautetta. Ja se, mitä opiskelijat Sataedusta sanovat, niin sanovat, että täällä on niin kuin hyvä opiskella.